Mutta tosiaan pikaisesti tämä, mitä nyt tuli tässä todettua. Tällä luennolla nyt käsittelen tätä Rooman tasavallan siirtymistä keisarinvaltaan, keisarinvallan vakiintumista ja ennen kaikkea tämän Augustuksen ja hänen toimintansa roolia siinä, mutta tällaisena temaattisena aiheittain menevä käsittelynä, en niinkään minä kronologisena esityksenä. Augustus oli tosiaan Rooman ensimmäinen keisari. Usein tulee tämä virheellinen käsitys, että Julius Caesar olisi ollut. Hänen nimestään kyllä tulee tämä keisaria tarkoittava sana meillekin, mutta hänen adoptiopoikansa Octavianus, hänestä tulee tämä ensimmäinen keisari. Julius Caesar oli Octavianuksen äidin eno. Octavianuksen aikana tosiaan Rooman valtakunnan rajat vakiintuu kutakuinkin sellaiseksi, mitä ne on sitten Rooman jakamiseen saakka vuoteen 395 saakka, ja pysyvät myöskin suurelta osin samoina melkeinpä sinne loppusuoralle saakka, lukuottamatta sitä, että Länsi-Rooma romahtaa siinä sitten nopeasti vuoteen 476 mennessä. Tämä Octavianus, eli jälleen mikrofoni mykistyi ja jako ei näköjään onnistu, kun kuvat ei slaissit näy ollenkaan. Eiköhän tämä ole tämä Teams. Nyt kuuluu ja nyt näkyy. No niin, nyt kuuluu ja nyt näkyy. Joo, pahoittelut. En tiedä, miksi tämän nakkelee tätä mikrofonia pois päältä kuin PowerPointiin. Hyppään PowerPointissa kai mitään nauhoituksia ole päällä. Ei ole aikaisemmin tällaista tehnyt. Mutta tosiaan, tämä Res Gestae Divi Augusti ja tuotiin pronssilaatoille kirjoitettuna näytille Rooman kaupungissa tämän Augustuksen mausoleumin vieressä. Ja sen lisäksi sen kopioita levitettiin sitten muualle Rooman valtakunnassa. Kopioita on säilynyt kaksi kappaletta tuolla Turkin suunnalla. Ankarasta toista paikkaa nyt en muista tässä välissä, mutta mitä ilmeisimmin näitä sitten oli muuallakin, mutta se, että kun tällaiset tekstit sitten on yleensä tuota pronssille, tai ilmeisesti oli pronssille kaiverrettuja, niin nämä ovat sitten päätyneet kierrätykseen. Mutta tässä jumalaisen Augustuksen teoissa hän siis kuvaa tätä valtaannousuansa, perustelee toimiansa selittää sitä, oikeuttaa toimiansa ja sitten tuo perustelut myöskin tälle uudelle yhteiskuntajärjestykselle, joka tosin hänen kertomansa mukaan on itse asiassa se vanha. Mutta Augustushan nousee valtaan aika yllättävienkin käänteiden kautta ja hänet verrattain nuorella iällä, kun Julius Caesar hänet adoptoi, niin hän löytää itsensä tämän valtakunnan poliittisesta niin, eturintamasta, mutta tilanteessa, jossa
Rooma on hyvin epävakaassa tilanteessa. Tämä Rooman tasavallan viimeinen vuosisata on poliittisesti sisäisesti hyvin epävakaa, ja oikeastaan ne viimeiset 200 vuotta on ylipäätään Roomalle levottomia aikoja. Roomahan, kun se lähti kehittymään kaupunkivaltiona ja siitä tulee tasavalta, niin tässä vaiheessa se oli monella tavalla tämmöinen yksi Välimeren piirin kaupunkivaltioista. Mutta toisin kuin sitten mikään muu, niin se alkaa kasvamaan sitten todelliseksi suurvallaksi, ja tämä tällainen tasavaltalainen hallintojärjestelmä ei aivan siinä pysy perässä. Ja tämä Augustus tässä teokojensa kuvauksessa hän tuo esille nimenomaan sen, että hän ei ole niin kuin pyrkinyt nousemaan tähän valta-asemaansa. Tässä tämän diktaattorin asemaa tarjosi minulle sekä senaatti että kansa niin ollessani toisella kuin ollessani Roomassa. Hän esittää itsensä tällaisena niin kuin miehenä, joka ei tavoittele valtaa, ei ole niin kuin ne muut vallassa taistelijat, vaan että hän nimenomaan on niin kuin maltillinen. Hän kieltäytyy siitä, että hänestä ei tehdä tuota diktaattoria. Ja Roomassahan oli tällainen, voisi sanoa, että sisäänrakennettu antipatia kuningasvaltaa vastaan. Kun tasavalta perustetaan, niin siihen liittyy tämän viimeisen kuninkaan syrjäyttäminen. Ja sen jälkeen niin kuin tämmöinen yksi Rooman sisäisten vääntöjen akseleista on se, että jos joku tavoittelee liian vahvaa valta-asemaa, niin hyvin nopeasti alkaa herätä sellaisia epäilyksiä siitä, että tavoitteleeko hän kruunua. Ja Julius Caesarin murhan syynä oli yksi pääseikoista oli nimenomaan se, että siinä tällainen yksi mies oli saavuttamassa aseman, jossa hän olisi voinut tämmöisen monarkian pistää pystyyn. Ja tasavaltalaiset salamurhaajat sitten päästävät hänet päiviltä. No, aristokratiahan siinä sen takana oli, eikä mikään demokraattinen vastarinta. Julius Caesar oli monella tavalla tämmöinen niin kuin voisi sanoa, populisti, että hän oli nimenomaan kansansuosiossa, ja tämä salamurha oli aristokratia vastareaktio sitten tähän. Mutta Augustus tosiaan hyvin alleviivatusti, että hän kieltäytyy nimenomaan tällaisesta seikosta, ja alleviivaa sitä, että vaikka häntä yritetään nostaa niin kuin tällaiseen asemaan, jota kellään ei ole ollut, niin se, kuinka hän hallitsee, on itse asiassa sen vanhan hallintotavan mukaista. No, kun me katsotaan, että mitä Augustus itse asiassa siinä sitten niin kuin tekee, niin totta on sen verran tässä tarinassa se, että hän hallitsee näiden vanhojen valta-asemien ja valtaoikeuksien perusteella, ainakin suurin piirtein, mutta niitä virkoja keskitetään hänelle, ja sellaiset tehtävät, jotka aikaisemmin on sitten vuosittain vaihdettu, niin tällaista ei sitten tapahdu. Ja esimerkiksi tämä 3 konsulivuotta, mikä tässä mainitaan, niin tämähän olisi vanhan tasavallan aikaa ollut ihan käsittämätöntä, että edes niin kuin kenestäkään tällä tavalla konsulia tehtäisiin. No, Augustus oli myöskin tämä kaveri, joka sitä raamatun tämä Rooman keisari, joka jää nyt sinne sitten tämän verollepanon myötä. Roomahan laajeni nopeasti, ja tuossa vaiheessa, kun valtakunta sitten alkoi Augustuksen valtakauden myötä vakiintumaan ja niin sanotusti savu hälvenemään, niin yksi seikka, mitä hänen piti tehdä, niin oli tämä valtakunnan niin kuin järjestäminen uudelle uralle. Ja siinä sitten myöskin piti selvittää, että kuinka paljon tässä nyt valtakunnassa oikeastaan niin kuin asukkaita on. Toki hallinto nyt ennen kaikkea kiinnostivat nämä kansalaiset ja sitten muut veronmaksajina. Rooman kansalaisuus oli tässä vaiheessa, niin kuin, ja itse asiassa sinne 200-luvulle ajanlasku alkuun saakka, niin
vähemmistövaltakunnan asukkaista oli kansalaisia, mutta Italian alueen väestöstä esimerkiksi suurin osa oli, sieltä oltiin käyty viimeisellä vuosisadalla nämä sisällissodat, joiden myötä sitten nämä kansalaisoikeudet oli laajennettu suuremmalle osalle väestöä, mutta tämä Rooman kansalaisuus siis koski valtakunnan asukkaista vähemmistö. Mutta se, mikä erotti Rooman näistä aikalaisvaltioista, oli se, että Rooman kansalaisuus ei ollut tiukasti sidottuna syntyperään ja etnisyyteen, Rooman kansalaisuuden pysty saamaan. Ja käytännössä se tavallisin tie oli sitten se, että nämä ei-kansalaisina syntyneet palvelivat Rooman armeijassa ja täysin palvellut kunniallisesti vapautettu sotilas sitten sai Rooman kansalaisuuden ja hänen jälkeläisessä sitten laillisista avioliitoista syntyessään olivat Rooman kansalaisia. Vapautetut orjat myöskin sai osittaiset kansalaisoikeudet ja vapautettujen orjien jälkeläisillä puolestaan sitten oli täydet kansalaisoikeudet. Eli ja myöskin sitten, kun uusia alueita liitettiin ja valloitettiin Roomaan, niin usein sitten kansalaisuusoikeuksia myönnettiin paikalliselle eliitille siltä osin, kun siellä sitten oltiin tämän uuden hallinnon kanssa yhteistyössä. Mutta 200-luvulle ajallisko alun jälkeen saakka niin kuin Rooman valtakunnan väestöstä, mitä ilmeisemmin ihan sinne 200-luvun alkuun saakka, niin pääosa ei ollut kansalaisia. Mutta augustuksen aikana tosiaan valtakuntaa järjestettiin ja organisoitiin ja siihen kuuluu myöskin nämä väestönlaskennat. Tämä on ainoa niin kuin väestönlaskennat, mistä meillä on kunnolla niin kuin jonkinmoista numerista dataa niin kuin koskien koko valtakuntaa nimenomaan tässä yhteydessä säilyneet. Sitten on sellaista verotukseen ja muuhun perustuvaa tietoa sitten. Mutta ongelma tosiaan on se, että jos 5 miljoonaa kansalaista, niin me ollaan niin kuin kaukana vielä siitä sitten, mikä tämä todellinen valtakunnan väkiluku oli, ja niissä arvioissa on sitten hyvin paljon liikkumavaraa. No, kun Augustus sitten voittaa sisällissodan, niin se odotushan ja pelko on, että hän sitten pistää sen monarkian pystyyn, mutta tässä testamentissa hän kertoo siitä, että hän nämä monumentit poistaa sitten, mitä on hänen kunniakseen pystytetty. Ja sitten, kuin vanhurskaan kuuluukin sitten Jupiterille sitten pystyttää asianmukaisesti patsaan. Myöskin tästä Rooman laajentamisesta hän ottaa kunnian myöskin. Rooman laajentuminenhan alkoi jo Augustusta aikaisemmin selvästikin. Ne suuret laajentumisvaiheet käynnistyy kunnolla sillä 200-luvulla, kun Rooma sillä vähän vaivihkaa nousee Italian niemimaan merkittävimmäksi valtioksi, levittäytyy sinne kohti sitä Italian saappaa eteläosia. Ja siellä sitten ajautuu konfliktiin tämän Karthagon kanssa, eli nykyisen Tunisian alueella ollen kaupunkivaltion kanssa, jonka vaikutuspiirissä Sisilian läntiset alueet on. Niin Rooma niin kuin 200-luvulla nousee tämän Karthagon vastaan käydyn ensimmäisen puunilaissodan myötä läntisen Välimeren alueella suurvallaksi. Tästä alkaa se laajentumisen vaihe, jossa sitten valtakunta laajenee ja laajenee toisella ja vuosisadalla ennen ajanlaskun alkua. Julius Caesar käy myöskin siinä niin Gallian suunnalla näitä sotiensa. Nämä sodathan ovat itse asiassa laittomia, mutta Rooma laajenee. Augustus sitten nimenomaan korostaa sitä, että hän jatkaa sitä laajenemisprosessia, mutta että se valtakunta on niin kuin valmis siinä vaiheessa, kun sitten hänen aikansa päättyy. Ja hän ei missään vaiheessa Rooman suunnalla mitään tosiaan tällaisia monarkian tunnuksia ota kantaaksensa. Hän kutsuu itseensä ensimmäisiin yhdenvertaisten joukossa ja esittää myöskin kansainvälisessä politiikassa itsensä tällaisena diplomaattina,
Roomahan tosiaan osittain nämä rajansa sotimalla määrittelee, mutta Augustuksen aikana myöskin syntyy tämmöinen niin kuin vakiintuneempi, voisi sanoa, että kansainvälisiin sopimuksiin ja diplomatiaan perustuvat järjestelyt sitten erityisesti tuolla idän suunnalla, missä on vanhoja valtioita ja valtakuntia. Pohjoisessa Euroopan puolella siellä nimenomaan sotimalla niitä rajoja määritellään, mutta sitten idän suunnalla, missä on vanhoja valtioita, niin muunkinlaisia järjestelyitä sitten nähdään. No, konsulina hän sitten oli koko joukon niin kertoja, ja hän esittää itsensä tämmöisen sisällissotien tukahduttajana. Hän ei ole omassa propagandassaan mikään niin kuin syyllinen niihin tai varsinaisesti niin kuin osapuoli, vaan että hän palauttaa sitten sen rauhan ja saavuttaa tällaisen valta-aseman. Ja hän palauttaa itsensä sitten, kun hän on sotilasjohtajana saanut sen korkeimman vallan, niin hän palauttaa sitten sen senaatille ja kansalle, minkä myötä sitten hän saa tämän arvonimeen kunnianarvoisa, eli Augustus. Eli se, mistä historiankirjoitus aloittaa keisarivallan tästä arvonimen myöntämisestä, niin Augustuksen omassa propagandassa se on se hetki, jolloin niin kuin voi sanoa, että työt on tehty, nyt palautetaan senaatille ja Rooman kansalle se sille kuuluva tai niille kuuluva asema, ja hän jatkaa sitten tämän valtion palvelijana oikeastaan tästä eteenpäin. Mutta tästä alkaa se 40 vuotta kestänyt keisarinvalta siitä hetkestä, kun hän oman propagandansa mukaan sen tasavallan sitten restauraatio aloittaa. Ja vetoaa sitten, roomalaisillahan oli tämmöinen niin kuin valtaan liittyviä sanoja koko joukko, mutta vetoaa tähän auktoritakseen. Se auktoritas on, vaikutusvalta on tässä nyt, olen tuota käännöstä käyttänyt, mutta siis auktoritas on sellaista niin kuin vaikutusvaltaa, jota niin kuin kuunnellaan ja toteellaan, se huomioidaan ilman, että siinä on mitään tämmöistä niin kuin pakkovaltaa tai sen uhkaa tai muuta. Auktoriteetti on melkein sama sana, mutta kuitenkin me mielletään usein, että auktoriteetilla on joku siellä takana, valtiovallan väkivaltakoneisto tai joku muu, mutta tämä auktoritas on tämmöinen henkilökohtainen ominaisuus, ja niin kun sitä toteellaan ja se huomioidaan sen takia, että se on tällaista kunnioitettavaa ja niin edelleen, ilman tuosta pakkovaltaa. Tämä virallinen valta potestas niin on taas sitten, se on sitä oikeutta määrätä, koska laki tai tavat antaa tällaisen niin kuin aseman, niin kuin vaikka jollain valtion virkamiehellä on tätä, tai perheen vanhimmalla miehellä on tätä suhteessa sitten muihin jäseniin. Ja hän oikeastaan niin kuin tämän keisarivallan syntymisen hetkestä puhuttelee sitten ikään kuin itsensä tämmöisenä niin kuin virkamiehenä, jolla ei ole sen kummempaa valtaa kuin mitä näillä muillakaan oli. Ja toisaalta kun me katsotaan sitten tämän Augustuksen aikakautta, jos me katsotaan tuota starttipistettä tästä 27-28, kun hän sitten tämän kunnianarvoisen arvonimen saa, niin tosiasia on, että se hänen politiikkansa on kyllä sen Rooman senaatin suhteen semmoista tasapainoilua, haetaan myöskin niitä niin kuin laillisia ennakkopäätöksiä, tapauksia, epäselvissä tilanteissa sitten lainsäädäntö uudistetaan ja niin edelleen. Eli vaikka niin kuin Augustus valtansa alussa on niin kuin ehdottomasti se Rooman mahtavin mies ja monella tavalla niin kuin se keisarinvalta on syntynyt, niin esimerkiksi siellä on tällainen jännite, mikä jossain määrin säilyy paljon kauemminkin, mutta että niin kuin, mitkä esimerkiksi näistä Rooman provinsseista on tämän Augustuksen vallassa olevia, no Egyptin vallotuksen hän itse hoiti ja se jää hänen valtaansa, mutta sitten on näitä senaatin hallitsemia provinsseja, siinä kestää kauan ennen kuin, tai verrattain kauan ennen kuin tämä keisarin valta menee sillä tavalla, että nämä provinssien
kuvernöörit on ehdottomasti hänen komennossaan. Ja tästähän nyt vaikka niin kuin kaikuja on sitten siellä niin kuin Raamatussakin, että siis niin Juudeallahan oli oma kuninkaansa, vaikka Juudea kuului Rooman valtakuntaan. Eli niin kuin sitä keisarillista hallintoa, se ei näyttäydy kaikkialla samana. Niin Juudean alueella oli roomalaisia sotilaita, se kuului Roomaan, mutta siellä oli oma kuningas esimerkiksi. Mutta tosiaan hän esitti itsensä tällaisena virkamiehenä, ei minä monarkkina, ja korosti sitä muiden sitä, että ei hänellä nyt ollut sen kummempaa valta-asemaa kuin mitä muillakaan, vaikka todellisuus nyt sitten oli jotain ihan muuta. No, hän sitten sai näitä arvonimiä elämän edetessä, Pater Patria, isänmaan isä, 13. konsulikausi sitten jo ajanlaskualun lähestyessä. Tämä konsulit, jotka oli tasavallan aikana se korkein poliittinen virka, ja myöskin konsulillahan oli oikeuskomentaja armeija, hän oli myöskin sotilaskomentaja. Näitä konsuleita sitten valittiin kaksi, osittain juurikin siitä syystä, että haluttiin estää se niin kuin yhden miehen vallankaappaus tai muut, ja konsuli valittiin vuodeksi kerrallaan. Niin tämän keisarikunnan aikana tästä augustuksesta alkaen alkaa se homma, kehitys, jossa sitä konsulin virasta tulee tämmöinen, ei nyt symbolinen, mutta tosiasiassa aiempaan huomattavasti vähän merkityksisempi. Ja kun tämä konsulin virka on näiden senaattoreiden uran huipentuma monella tavalla, siis alun alkaen niin kun konsulit valittiin vaaleilla, keisarin vallan aikaan keisari nämä tosiasiallisesti nimittää, niin tämä konsulin virka myös vähitellen eriytetään sitä sotilaallisesta vallasta. Eli kun tasavallan aikanaan niin kun konsuli oli nimenomaan Rooman sotapäällikkö, niin kriisitilanteessa ja sotatilanteessa, niin tästä tulee sitten keisarivallan aikana tämmöinen palkintovirka ja hallinnollinen apuvirka, ja keisarit tyypillisesti ovat myöskin sitten konsuleita. Mutta niin kun tästä nyt nähdään sitten, niin tämä Augustus nyt ei ihan koko aikana sitten ollut mikään ikuinen konsuli. No, lopussa tosiaan tätä kirjoittaessani elän 76 vuotta, niin nämä loppukaneetit on todennäköisesti tosiaan hänen jälkeensä kirjoitettu. Mutta mitenkä tähän sitten siis päädyttiin, että Rooma, joka oli vuosisatojen ajan ollut tasavalta ja oli kyennyt nousemaan siinä suurvallaksi vaikeuksista huolimatta, niin kuin Rooma ei ollut niin kuin hajonnut. Puunilaissodissa, ensimmäisessä ja toisessa sodassahan Rooma kävi itse asiassa niin kuin tuhonkin partaalla. Ensimmäisessä se oli monella tavalla alussa se haastaja ja altavastaaja, jossa Rooma kävi vanhaa suurvaltaa vastaan sotaan. Toisessa puunilaissodassa sitten oli kahden suurvallan tiukasta väännöstä, missä Hannibalin sotajoukot kävi Rooman porteilla. Rooma siis selvisi äärimmäisen vakavista sotilaallisista kriiseistä, vastoinkäymisistä, sisällissodista ja muista. Mutta sitten tasavalta yhden miehen pitkän hallinnon aikana tasavaltaa ei olekaan. Niin miten tämä kehitys oikein oli mahdollista? Mitä tässä oli niin kuin tapahtunut? No, yksi seikka kytkeytyy siihen, että miten tämä Rooma oikeastaan nousi ylipäätään niin tuohon suurvalta-asemaan, joka sillä oli. No, Rooma tämän Välimeren piirissä, jos ruvetaan katsoa niin kuin semmoisia hyvin merkittäviä niin kuin seikkoja, niin yksi, mikä Rooman erotti oikeastaan mistä tahansa tuosta aikalaisvaltiosta Välimeren piirillä, niin oli tämä kyky käydä pitkiä sotia ja lähestulkoon olla jatkuvassa sodassa. Tämä toinen ja viimeinen vuosisatainen ajanlasku alkua, niin tämä oli hyvin levoton aika Rooman valtakunnassa, ja
tämä aikakausi sisälsi niin valloitussotia, Rooman puolustuskannallaoloja, kuin sitten tuota sisällissotia ja niin edelleen. Tässä mä oon laittanut listan näistä sodista, mitä nyt oli, ja tämä ei ole mikään niin kuin, niin, täydellinen lista, vaan se, että Rooma ennen tämän Augustuksen valtaan nousua niin oli noin 200 vuotta lähes jatkuvassa sotatilassa. Tämä pisin ajanjakso oli noin 10 vuotta, pikkuseli 10 vuotta. Huolimattomasti laskin tuossa vähän ennen tätä luentoa, että olisi ollut 12 vuotta, mutta se on noin 10 vuotta. Eli käytännössä siis jokikinen roomalainen sukupolvi, ne todisti, eli ja näki elämänsä aikana vähintään yhden tämmöisen niin kuin suuren sodan, josta osa oli huomattavan tuhoisia. Näitä sotia käytiin niin kuin naapureita vastaan, niitä käytiin lähellä, niitä käytiin kaukana. Sisällissotia, orjakapinoita, Spartakuksen kapina, niin 70-luvulla ennen ajanlaskun alkua, se oli lyhyt, mutta erittäin verinen orjakapina, joka oli käytännössä täysmittainen sota. Myös Italian alue kärsi näissä sodissa. Ja mikä tässä oli sellainen perustavanlaatuinen ongelma, oli se, että nämä muut valtiothan tuona aikana, kun ne kävi sotaa, niin tyypillisesti siellä oli sillä valtiolla, oli se miten tahansa järjestetty, niin verrattain pieni tämmöinen pysyvä ja ammattimainen armeijaydin, ja sotajoukot sitten koottiin tarpeen mukaan. Karthago ennen kaikkea tällaisena kauppavaltiona, niin se käytti siis palkkasotureita todella paljon. Tai niin kuin moni hellenistinen valtio siellä idässä, niin niillä oli ajatus tällaisesta kansalaisarmeijasta, mutta se sitten mobilisoitiin niin kuin sotaa varten tarvittaessa. Tai sitten joku Sparta-poikkeuksena, jossa jokaisen miehen oletettiin oleva ammattisotilas. Mutta tämä Rooma, sillä oli kansalaisarmeija tuon tasavallan aikana, mutta nämä pitkät sodat, pitkät palvelukset ja muut johti siinä sitten tämän sotilaiden niin kuin ryhmän tosiasialliseen ammattimaistumiseen. Ja tämä Rooma sitten ensimmäisellä vuosisadalla ennen ajanlaskun alkua, niin nämä sodat, nyt hyppäsin vähän huonosti tästä, siis tässä tämä toinen vuosisata, kun mennään sinne ensimmäiselle vuosisadalle, niin nämä sodat tulee sitten sinne Italian niemimaalle myöskin. Liittolaissodat tuossa vuosisadan alussa oli tällainen, missä nämä Rooman Italian niemimaan alueet, jotka ei ollut tätä vanhaa Rooman ydintä, nousi kapinaan tätä Rooman valtaa vastaan, koska niitä valloitussotia ja muita käytiin siellä ulkopuolella, mutta ne hyödyt niistä sodista suurelta osin valuu sinne Roomaan. Roomassa käytiin sisällissotaa, jossa sitten nämä Italian alueet sai itsellensä, tai suuri osa Italian alueesta, sai nämä täydet kansalaisoikeudet. Ja tässä tilanteessa niin kuin tämä tasavallan hallinto, joka oli kutakin pysynyt sillä vielä tämän tilanteen tasalla, kun se Rooman kaupunki oli se ykkönen, sotia käytiin siellä jossain, Italian alueen liittolaisten tehtävä oli tukea Roomaa, ja saivat mitä saivat siitä sitten hyötyjä, mutta että nyt sitten tämä poliittinen eliitti laajeni huomattavasti tämän Rooman kaupungin ulkopuolelle, ja kansalaisoikeudet annettiin yhä suuremmalle joukolle. Periaatteessa tässäkin vaiheessa, kun Roomassa sitten päätettiin näissä kansankokouksissa ja muissa hallinnon asioista, niin ikään kuin sisäänrakennettu oletus olisi ollut, että nämä kansalaiset tulee sieltä näistä muistakin kaupungeista ja muista alueilta päättämään Roomassa siitä, miten hommat hoituu. Ja viimeisellä vuosisadalla Rooma käy myöskin sisällissotia, ja tällainen kaveri kuin Lucius Cornelius Sulla näissä Rooman sisäisissä väännöissä taistelee itsensä diktaattoriksi. Tämä Sulla oli
roomalainen sotilasjohtaja, yksi monista, joissa yhdistyi tämmöinen poliittinen taito ja tahto sotilaalliseen kykyyn. Tämä Sulla uudisti Rooman valtakuntaa. Hän yritti tätä tasavallan restauraatiota tilanteessa, jossa valtakunta oli ollut hyvin suurissa vaikeuksissa näiden sisällissotien ja konfliktien myötä, mutta Sulla ei itsellesi sitä valtaa pysyvästi asettanut, vaan tehtyä nämä uudistukset hän vetäytyi sitten vallasta ja pääsi taas sitten tämän tasavaltalaisen hallinnon niin sanotusti irti. Mutta tämä ei kuitenkaan vakiinnuttanut sitä tilannetta, vaan oli oikeastaan niin kuin tämmöinen vaarallinen esimerkki siitä, mitä oli mahdollista. Eli sotilasjohtaja pystyi kaappaamaan vallan ja laittamaan yhteiskuntaa uusiksi. Sulla oli myöskin diktaattorina aika häikäilemätön ja hänen näissä vainoissaan menehtyi koko joukko vihollisia. Julius Caesar joutui esimerkiksi Sullaa pakenemaan, meinasi menettää henkensä, mutta sitten palasi myöhemmässä vaiheessa sitten Roomaan. Ja nämä sodat ja levottomuudet tämän Välimeren alueella johti siihen, että nämä epävakaudet tuntui oikeastaan koko läntisen Välimeren ja myöskin itäisillä alueilla laajalti. Mutta Rooma oli siis summa summarum, niin Rooma oli jatkuvassa sodassa rajoilla, toistuvasti tällaisissa sisäisissä konflikteissa. Mahtavat sotapäälliköt niin oli monellakin tavalla niin kuin merkittävimpiä miehiä. Ja kun se konsuliasema oli se tärkein tavoite niin roomalaiselle aristokratialle, niin siihen kytkeytyi myös sitten se, että niin kuin poliittinen valta ja sotilaallinen valta kulki enenevässä määrin käsikäessä. Ja tämä Rooman nämä sodat oli myöskin erittäin tuhoisia, nämä sisäiset sodat. Meidän toki on aina niin kuin hankalaa sanoa, että kun siellä jossain vanhassa lähteessä lukee, että niin ja niin paljon kuoli tai menehtyi konfliktissa tai taistelussa, no lukemat 10 000 on paljon ja 100 000 on tosi paljon, mutta tosiasia on se, että jos Rooman historiaa niin kuin katsotaan, niin Rooman asevoimien kärsimistä tappioista, niin nämä sisällissodat oli miesmääräisesti ihan siellä kärkipäässä, kuinka tuhoisia nämä niin kuin oli. Tämä viimeinen vuosisatainen ajanlasku alkua, missä oli näitä sekä muita levottomuuksia että sisällissotia, niin tämä myöskin Italian Nieminmaan alueella tuhosi monia näistä Rooman valtapiirissä olleista kaupungeista. Itse asiassa yksi sellainen sisällissodan näistä, tai tämän viimeisen vuosisadan isoista häviäjistä, oli nämä etruskit. Eli etruskithan oli tämä latinalaisia vanhempi korkeakulttuurikansa, jonka kotialueet oli siinä vähän Roomasta pohjoiselle olevia Etruria-alueita, mutta jotka sitten niin kuin vahvimmillaan hallitsi sieltä Pohjois-Italiasta pitkälle etelään ulottuvaa aluetta ja myöskin sitten tässä Sardinian saarta myöskin siinä Välimerellä, niin nämä etruskit, jotka jäi sitten Rooman valtakunnan piiriin, niin nämä etruskit sulautuu ja latinalaistuu sitten näiden seuraavien vuosisatojen aikana, mutta nimenomaan nämä etruskikaupungit kärsii näissä Rooman sisällissodissa todella pahasti. Siellä on sellaisia kaupunkeja, jotka itse asiassa useita kertoja veikkaa niin sanotusti häviävää hevosta näissä Italian sisäisissä konflikteissa, ja tämä osaltaan vaikuttaa sitten siihen, että etruskikulttuuri katoaa sitten sellaisena niin kuin kielen ja muun osalta sitten tämän ajanlaskun alkuun, eli tämän viimeisen vuosisadan ja sitten ensimmäisen kristillisen vuosisadan aikana. Siinä emme tarkalleen ottaen tiedä, mutta ensimmäinen vuosisadan ajanlaskun alun jälkeen sen puolen välin tietämissä, niin etruskin kieltä ei enää ilmeisesti niin kuin laajasti puhuta ja semmoisia äidinkielisiä sujuvia puhujia lähinnä vanhoissa ikäluokissa. Mutta siis nämä sodat niin kuin muokkaa sen koko niin kuin sitä yhteiskuntaa ja kulttuuria ja
muuta. Ja tosiaan, kun ne tasavallan aikana se tavallaan se ihanne niistä sotilaista oli se, että ne on niitä vapaita kansalaisia, tyypillisesti pientilallisia, jotka lähtee sotimaan, mutta kun ne sotajoukot on vuosikausia poissa, toista kymmentä vuotta poissa, niin eihän tällaiset, niin kuin tällainen armeija voi olla mikään kansalaisarmeija, vaan se sotilasluokka alkaa syntymään siinä sitten. Ja tämä tuo muutamia tämmöisiä niin kuin isoja muutoksia roomalaiseen yhteiskuntaan, vaikka aristokratia itse asiassa edelleenkin vielä siellä tasavallan maailmassa. Suurvallaksi nousu vaurastuttaa Roomaa tosi paljon. Rooman kaupunkihan kasvaa myöskin tänä aikana niin kuin Välimeren piirissä yhdeksi suurimmista. Augustuksen aikakaudella se sitten on viimeistään Välimeren alueen suurin kaupunki. Niin yksi näistä isoista muutoksista, millä ei ole sellaista mitään yhtä hetkeä, vaan se alkaa sieltä 200-luvun suurvaltasodista ja Julius Caesarin mennessä se on niin kuin aivan ilmeistä, on se, että niin kuin tämä sotamenestys, siitä tulee osa tämmöistä niin kuin poliittista uraa. Eli jos roomalainen kunnianhimoinen mies haluaa nousta sinne poliittiseen eliittiin ja eturiviin, niin hänen on väistämättä käytännössä oltava myöskin menestyksekäs sotapäällikkö. Ja ollakseen menestyksekäs sotapäällikkö, hänen sotilaiden täytyy häntä kunnioittaa ja seurata. Ja sotilaat tietysti pitää luvata asioita, mitä sotilaat haluavat, eli sotasaalista kunniaa. Ja sitten sotilasuran jälkeen sitten niin asianmukainen eläke, joka Rooman järjestelmässä, joka tarkoitti sitä, että könttäsumma rahaa tai sitten maata, jota niin kuin viljellä ja asettua sitten maanviljelijäksi. Ja tämä niin kuin johtaa sitten siihen, että niin kuin nämä menestyksekkäimmät roomalaiset poliitikot on häikelemättömiä sotapäälliköitä, joille sitä sodasta tulee myös sen henkilökohtaisen kunnian ja varallisuuden hankkimisen keino. Eli sota, joka on niin kuin roomalaisessa lainsäädännössä, sotahan on asia ja rauha, josta senaatti päättää. Siellä se auktoriteetin pitää sen osalta olla, mutta siitä tulee niin kuin työkalu näille kunnianhimoisille miehille. Ja sellaisetkin tapaukset, joilla se tausta ei ole siinä poliittisessa urassa ja sotamenestyksessä, vaan niin kuin lähtökohdat on muualla, niin näidenkin pitää hakea sitä sotamenestystä. Crassus, Rooman rikkaan mies, Julius Caesari aikalainen, niin hän on nimenomaan tämmöisessä kaupankäynnillä rikastunut tämmöinen niin kuin uusi tulokas, niin kun sitä sotilaallista kunniaa ja muuta pitää haluta, hän lähtee sinne itään sotimaan. No, Crassuksen sotaretkelle käy sitten huonosti. Ja toisaalta sitten, kun tämä sota on se toinen työkalu, no korkeassa asemassa päästään sitten sinne provinssihallintoon, niin nämä roomalaiset kuvernöörit siellä sitten hyvin usein niin kuin käytännössä ryöstää näitä Rooman provinsseja saadakseen rahaa sitä varten, että voivat sitten niin hankkia vaikutusvaltaa, kannattajia, rakennustöillä, järjestelmällä hienoja gladiattorinäytöksiä ja muuta vastaavaa. Yksi perussyy sille, miksi Julius Caesar Galliassa ryhtyi tämmöisen laittomaan valloitussotaan ja hankkii valtavat saalit ja suuria määriä orjia myytäväksi, että hän on korvia myöten veloissa. Ja näiden velkojen maksamisessa hän käy niin kuin sotaa, joka on Rooman lakien näkökulmasta laiton. Ja niin kuin tämä tasavallan hallinto osoittautui niin kuin ihan kyvyttömäksi reagoimaan tällaiseen. Se ei pysty suitsimaan näitä kunnianhimoisia sotapäälliköitä oikein millään tavalla. Tämä provinsseissa tapahtuva niin kuin mielivalta, käytännössä niin kuin ryöstely, niin siinä, että nämä lähialueet Italiassa saavuttaa sen tasavertaisen aseman ja kansalaisoikeudet, niin siellä se homma saadaan kuriin. Mutta mitä kauemmaksi mennään sieltä keskusvallan otteesta, niin se häikäilemättömämpää tyypillisesti
tämä sitten se valta siellä sitten on. Ja tästä tulee semmoinen niin kuin pysyvä epävakauttava tekijä, eli nämä kunnianhimoisten miesten kilpailu vallasta, maineesta ja kunniasta, ja se, että nämä johtaa sotavoimia ja armeijoita. No, asevoimat ammattimaistuu, ja ne ammattimaistetaan. Rooman tasavallan loppusuoralla siellä tapahtuu useampiakin tällaisia sotilasreformeja, joista Mariuksen tekemä on tärkeä, joka oikeastaan luo sen pitkään pysyvän legionalaisjärjestelmän sen ytimen. Mutta se, että nämä sotilaista tulee tosiasiallisesti ammattisotilaita, palvelusaika 12-15 vuotta, niin tästä seuraa se, että nämä alkaa olla enenevässä määrin uskollisia nimenomaan näille sotapäälliköille, ei sille valtiovallalle. Rooman ehdoton vahvuus oli nimenomaan tämä, että nämä sotilaat olivat niin pitkälle koulutettuja ammattimaisia myöhemmässä vaiheessa, kun legioonat sitten vakinaistettiin Augustuksen aikana, nimenomaan Augustus palautti sotavoiman määrän pienemmälle tasolle ja vakinaisti nämä, niin roomalaisilla oli se näkemys, että 3-4 vuotta pitää sotajoukko kouluttaa ennen kuin se on niin sotaa valmis. Tämä antoi Roomalle aivan ylivoimaisen työkalun useampia vihollisia vastaan useimmissa tilanteissa, mutta nämä komentajat oli uskollisia, legioonat oli ennen kaikkea uskollisia omille komentajille. Ja tämä jatkui sitten keisarinvallan aikana, kun sitten legioonista tuli yhä merkittävänkin poliittinen tekijä sitten, kun kirjaimelliset sotilaat alkoi valita näitä keisareita useissa tilanteissa. Ja tämä sotilaiden uskollisuus komentajille, tämä oli itse asiassa yksi syy, mikä mahdollisti Augustuksen valtaan nousun. Julius Caesar, kun oli sotinut Galliassa, niin hän oli osoittautunut taitavaksi sotapäälliköksi, hän myös jakoi sotilaalle suuren osan saalista, niin kun Octavianus saa kuulla, että Julius Caesar on adoptoinut hänet testamentissa ja julistanut perijäksi, niin tämä sotajoukkojen uskollisuus suurelta osin sitten siirtyy sitten hänelle tämän myötä. Ja Italian alueella sitten tämä kolmas iso tällainen muutos, Niin on se, että nämä jatkuvat sodat luo sitten sellaisen tilanteen, että niin kuin yhteiskunta on kaaoksessa ja epäjärjestyksessä. Ja tässä tilanteessa sitten niin kuin se, joka tarjoaa jotain muuta kuin sitä vanhaa, niin on hyvä vaihtoehto. Julius Caesarhan nimenomaan oli tällainen, niin kuin mitä voisi nykykielellä sanoa, populisti. Hänen kannattajakuntansa löytyi sieltä asevoimista ja niin kuin kansan syvien rivien joukosta, ei sieltä aristokratiasta, joka oli nimenomaan tämän tasavaltalaisen vallan ytimessä. Niin tämä tällainen niin kuin loi edellytyksen sille, että jos joku voi tuoda tähän systeemiin niin kuin järjestyksen, niin se on enemmän kuin tervetullut. Ja tasavalta alkoi näyttäytyä ja tosiasiallisesti olla myöskin tämmöinen niin kuin aristokratian epävakaa ja tämmöinen riitainen hallintojärjestelmä, joka ei pystynyt turvaamaan enää niin kuin mitään rauhaa ja vakautta. Jokainen iso mullistus näytti johtavan sitten uuteen levottomuuden aikakauteen. Ja tämä Julius Caesar pyrki sitten tuomaan jonkinmoista vakautta tähän, mutta me emme koskaan saa tietää sitä, että mikä ne hänen lopulliset tavoitteensa oli, mutta että tämä systeemi oli siis käytännössä jatkuvassa kriisissä. Toisaalta sitten huomioarvossa on se, minkä nyt on tässä jo oikeastaan sanonutkin, että tämä Augustus ei ollut ensimmäinen, joka tätä ylintävaltaa tavoitteli, vaan se, joka onnistui siinä. Toisenlaisessa historian kulussa sieltä olisi voinut nousta joku muu diktaattori. Nämä keisarin salamurhaa niin seurannut sisällissota, joka jälkikäteen näyttäytyy nimenomaan tämän aristokratian tasavallan puolustuksen ja sitten uudenlaisen hallinnon välisenä taisteluna, niin ne oli ihan samanlaisia miehiä, Brutus ja kumppanit, kuin Octavianus. Eli
niin yhden miehen diktatuuri oli koko ajan jo pitkään ollut siellä mutkan takana, ja oikeastaan tämä Sulla oli siinä se poikkeus, että hän saavutettuaan tämän valta-aseman, niin hän siitä loppujen lopuksi luopui. Toisaalta sitten tähän tasavallankin järjestelmään oltiin rakennettu sisään se, että siellä oli tämmöinen autokraattinen elementti. Diktaattori oli Rooman hallinnossa virka-asema. Se oli tämmöinen väliaikaiseksi tarkoitettu virka-asema, jossa idea oli se, että ohitetaan ne tasavaltalaisen hallinnon hidastavat elementit, jotta voidaan tehdä nopeasti päätöksiä. Vuodeksi kerrallaan valitaan tyyppi hoitamaan homma, ja sellainen, mikä on Rooman historiakin niin kuin kohtuullisesti tunteilta jäänyt sillä tai jää niin kuin huomioon, että Roomalla näitä diktaattoreja oli itse asiassa aika liuta. Julius Caesar, joka valittiin useita kertoja tähän asemansa, niin muistetaan, ja vähän niin kuin usein esiintyy mielessä, että jos tämän tietää, että se oli tämmöinen poikkeuskaveri tässä. Mutta 400-200-luvulla niin oli kymmenittäin diktaattoreja. Vakavissa kriisitilanteissa, konflikteissa diktaattoria saattoi seurata diktaattoria, eli ei niin kuin toiminutkaan ne tasavallan hallinnon normaalit systeemit, vaan se, että vuodeksi kerrallaan aina valittiin, ja koska pelättiin sitä uutta kruunupäätä, niin kukaan ei saanut sitä diktaattoriasemaa vuotta pitemmäksi ajaksi, mutta näitä oli kymmenittäin. Eli isoon osaan Rooman tasavallankin historiasta niin näitä niin kuin valta oli yhdellä miehellä. Toki pitää muistaa sitten tässä se, että nämä diktaattorit oli ennen kaikkea tyypillisesti niin kuin sotilasjohtajia, jolloin siellä taustalla sitten tämä siviilihallinto toimija pyöri ikään kuin normaalisti, ja nämä vaaleilla valitut viranhaltijat ja muut valittiin, mutta että niin kuin siinä ei ollut mitään sinänsä poikkeuksellista, että valta oli, ylin valta oli yhdellä miehellä. Tämä diktaattori oli kirjaimellisesti sanelija, ja tähän itse asiassa sitten osaltaan se Augustus tässä omassa testamentti autobiografiassakin viittaa, että hän nimenomaan kieltäytyi siitä diktaattorin asemasta, koska se olisi ollut sitä sanelua, vaan hän hallitsi niiden vanhojen tasavaltalaisten valtaoikeuksien kautta, toki keskittää sitten koko joukon virka-asemia itsellensä. No, Sulla sitten rikko tämän homman sillä tavalla, että hän oli ensimmäinen, joka pidemmän aikaa oli diktaattori. Ja tosiaan niin kuin todettua, niin hän ei sitä valtaa itse pitänyt, mutta Sulla esimerkki oli ennen kaikkea vaarallinen siinä, että se ruokki näitä ajatuksia siitä, että se on muillekin mahdollista. No, Julius Caesar sitten valittiin, hän palasi, hänet kutsuttiin senaatin toimesta sitten vastaamaan tekosistaan Roomaan, ja hän palasi, mutta toisin kuin laki olisi vaatinut, hän tuli armeijan kanssa, ylitti Rubikon joen, joka oli tämmöinen perinteinen raja, me ei muuten edes tiedä, mikä se joki oli, jonka yli sotapäällikkö ei armeijan johdolla saanut Roomaan tulla, ja siinä sanoi, että tämän alea jakta est arpa on heitetty, marssi Roomaan, ja tosiasiallisesti otti siellä sitten vallan, vaikkakin hänen tieltään sitten näitä tasavaltalaisia pakenikin. Ja Julius Caesar valittiin 3 kertaa diktaattoriksi peräkkäin, poikkeuksellista, mutta ei aivan ainutlaatuista. Sitten 10 vuoden diktatuuri, ja tämän jälkeen ikuinen diktatuuri. Ja tämä ikuinen diktatuuri oli se, mikä niin kuin katkaisi sitten tämän kamelin selän, jonka myötä sitten tämä salaliitto lähti liikkeelle, minkä seurauksena sitten maaliskuun iduksessa Julius Caesar murhattiin. Tässä vaiheessa Caesarin huomio oli jo osittain toisaalla. Hän valmistautui sotaan idässä. Hän halusi lähteä vallottamaan Parthiaa, eli Persian kautta Iranin silloista inkarnaatiota Aleksanteri Suuren jalanjäljissä. Tämä Augustuksen valtaan nousu tosiaan
niin tapahtuu tai tämä liikkeelle lähtee siitä, että hänet sitten testamentilla nostetaan sitten politiikan eturiviin. Tämä on osaltaan siinä sitten tässä Augustuksen omassa retoriikassa myöhemmin mukana. Sitä on pikkusen mietitty, että missä määrin tiesikö hän sitä, että tällainen on tulossa, että testamentti on olemassa, mutta ainakin se on esitetty jälkikäteen, että tämä on niin kuin yllättävää tämä tapahtuma. Mutta Augustus alleviivasi niin joka paikassa, mitä häneltä on jäänyt jälkiä sitä tavalla, että miten hän on ikään kuin vastentahtoinen, että hän on velvollisuudesta tekee asioita ja noudattaa niitä tasavaltalaisen hallinnon perinteitä. Hän ei ole sellainen, että hän on sitä valtaa tavoitellut. Mutta tämä ensimmäinen kuvio on sitten se, että hän näiden Julius Caesarin liittolaisten kanssa, Marcus Antonius oli yksi hänen merkittävimmistä sotilaskomentajistaan, hän muodostaa tämän toisen triumviraatin, joka käy sitten sisällissotaa näitä tasavaltalaisia vastaan. Ja nämä Octavianus tuossa vaiheessa, Augustus vasta paljon myöhemmin, niin valtakunta niin kuin jaetaan, ja tämä Julius Caesarin murhaajat kukistetaan. Tätä sitten seuraa tällainen kylmän sodan asetelma, jossa itse itään asettunut Marcus Antonius hallitsee niitä itäisiä alueita ja Octavianus sitten puolestaan läntisiä alueita. Ja tämä idän ja lännen vastakkainasettelussa tästä tulee tulevalle Augustukselle, voisi sanoa, että sellainen propagandavoitto. Marcus Antonius lyö hynttyyt yhteen Kleopatran kanssa ja omaksuu siellä idässä tosiasiallisesti juurikin näitä monarkian piirteitä. Ja Augustuksen propagandasodassa sitten tämä esitetään nimenomaan siinä, että hän taistelee tämmöistä niin kuin itästä yksinvaltiutta vastaan. Hän on se aito roomalainen tasavallan puolustaja, ja idässä on sitten tämä Marcus Antonius, joka on omaksunut sitten tämmöisen orientaalisen hallintomallin, no tätä kieltä tietenkään eivät käytä silloin, mutta että nimenomaan se, että hän on egyptiläisen vierasmaallisen kuningattaren kanssa väittää menemänsä mukaan naimisiinkin, niin että tässä niin kuin tapahtuu tämmöinen niin kuin vapaan Rooman ja tasavaltalaisen Rooman ja sitten se itäisen monarkian välinen taistelu. No, tämähän on sitten loppujen lopuksi melko selvä peli. Marcus Antonius ja Kleopatra häviää merellä suuren taistelun ja pian sitten käydäänkin jo puolustussota Egyptissä ja Octavianuksen joukot sitten marssii Aleksandria ja vallottaa tämän Egyptin. Tässä vaiheessa sitten savu hälvenee, toki taisteluita itse asiassa käydään vielä jonkun aikaa, se ei ole se Egyptin valloitus, ei aivan sotia valtakunnassa päätä, ja niin kuin aikaisemminkin tuli todettua, että niin Octavianuksen aikana ne Rooman rajat vakiinnutetaan, mutta että se, miten tämä voitto niin kuin esitetään, on se, että nyt se palautetaan se tasavaltalainen hallinto ja tästä alkaa se pitkä aikakausi. No, se mikä kuitenkin tämän Augustuksen vallan erotti esimerkiksi tämän Sullan toiminnasta oli se, että Augustus pyrki hallittamaan lakiin nojaten. Ja mainitsin tuossa aikaisemmin sen, että tässä alkuvaiheessa, kun Egypti vallotettiin, niin Augustus otti sen, tai Octavianus tuossa vaiheessa, henkilökohtaiseen komentoonsa. Ja siinä niin kuin ikään kuin tilanteen mukana syntyi sellainen tilanne, tai tämän sisällissotien myötä syntyi sellainen tilanne, jossa nämä Octavianuksen ja hänen liittolaistensa vallotukset oli suoraan hänen komennossaan, niin se vanha tasavallan hallintojärjestelmä vallitsi
sitten tuolta muualla, jossa sitten nämä roomalaiset kuvernöörit piti valtaa. Niin kun tämä vastakkainasettelu sitten syntyi myöhemmässä vaiheessa, mikä on tämän Augustuksen valta-asema suhteessa näihin senaatin hallitsemiin tai senaattoreille kuuluvien provinssien hallintaan, niin kun se ristiriita syntyi, niin lakia uudistettiin. Eli Augustus pyrki siihen, että kaikilla hänen toimilla oli ainakin muodollinen tällainen niin kuin lainsiunnaus, jos nyt sitten voi sanoa, että lain henkeä nyt ei välttämättä niin kuin noudatettu. Toisaalta sitten Augustuksen valtakautta, kun katsotaan, niin se oli se lainaus siitä, että pidän petoksista, mutta en pettureista tai mitenköhän se menikään, niin tämä vallan alkuvaiheessa tämä Octavianus telotutti ja vangitutti paljon näitä vastustajiansa ja potentiaalisia vastustajia. Tämä toinen triumviraatti, mikä hänellä Lepiduksen ja Markus Antoniuksen kanssa oli, silloin puhistettiin myöskin suuria määriä potentiaalisia vastustajia. Toki siinä vaiheessa myöskin haluttiin ottaa omaisuutta haltuun, että voitiin sotaa varten varustautua, mutta niin kuin tämä alussa ne rajut toimenpiteet, hän ei halunnut toistaa Julius Caesarin virheitä. Caesarhan oli erittäin armeliaasti suhtautunut näihin poliittisiin vastustajiinsa, jotka oli häntä vastaan taistelleet. Ja iso osa näistä hänen salamurhaajista oli juuri sellaisia, mitkä sai keisaria ylipäätään kiittää siitä, että olivat hengissä. Niin Octavianus ei halunnut toistaa tätä ja hän tapaatti tai vangitutti näitä vastustajia, potentiaalisia vastustajia valtansa alkuvaiheessa hyvin reippaastikin. Ja voisi sanoa, että pikkusen nyt mutkat suoriksi, mutta ne, joita Octavianus kohteli armeliasti, oli sellaisia, joita saattoi jollakin tavalla pitää vähän niin kuin harmittomina tapauksina. No, tosiaan tähän loppuu sitten tämä tasavallan niin kuin loppusuoran kaoottinen ja sotainen vaihe. Ja tämä on yksi syy, miten tämä Augustuksen uudistus niin kuin onnistui. Eli se on taustalla parisataa vuotta niin kuin todella rajuja sotia ja konflikteja. Nämä ulkovaltoja vastaan käyvät sodat Octavianuksen valtaan noususta Augustuksen aikakaudelle, niin ne käyvät siellä niin kuin rajoilla ja ulkona. Ne ei enää niin kuin läiky sinne valtakunnan sisäpuolelle. Toisaalta sitten, kun Octavianus siivoo sen poliittisen kentän, propagandassa mukaan palauttaa sen senaatille ja kansalle tämän valta-aseman, niin se myöskin tämä mielivalta ja proskriptiot aika lailla loppuu siihen. Siirrytään sellaisen ennakoitavissa olevaan hallintoon, eli kun se aristokratian tasavalta oli ollut semmoista Game of Thrones-henkistä niin kuin puukkoa selkään meininkiä, niin sen jälkeen, kun Octavianus muuttuu Augustukseksi, saadaan se tasavallan kulissi palautettua, niin tämä tällainen niin kuin vehkeily ja muut niin kuin lähestulkoon loppuu. Ja ainakin käy vähemmän vaaralliseksi. Ja tämä yhteiskunnallinen levottomuus sitten niin kuin vähenee, sisällissodat loppuu, niitä ei käyvä. Seuraava sisällissota on ensimmäisellä vuosisadalla yhden vuoden aikana, 69 ajanlasku alkuun jälkeen käyvä niin sanottu neljän keisarin vuosi, on tämmöinen lyhyt keisari Neeron kuolema, seuraava tilanne, mutta ei ole sisällissotia. Poliittinen järjestelmä on vakiintunut, ei ole sisällissotia, sodat ulkovaltoja vastaan siirtyy sinne niin kuin rajoille, tai ihan reilusti ulos. Augustus kyllä käy, epäonnistuneitakin sotaretkiä tapahtuu, sinne tosiaan Germanian valloitus ei etene niin pitkälle kuin toivotaan, Arabia Felixi, eli nykyisen Jemenin alueelle suunnattu sotaretki epäonnistuu, mutta ne on siellä kaukana. Ei tule mitään enää Hannibalin sotajoukkoja tuhoamaan Italian alueita tai marssittamaan armeijaa Rooman portille. Eli aika erittäin verinen, levoton ja epävarma aikakausi päättyy.
hän myös julistaa tämän Rooman rauhan. Rauhasta itse asiassa tulee niin kuin yksi näistä Augustuksen niin kuin vallan perusoikeutuksista. Eli kun hän palauttaa sen tasavallan, niin myöskin siinä valtionvallan propagandassa ja muussa, että hän palauttaa sen niin kuin rauhan. Sisäinen rauha, taistellaan ne puolustettavat rajat, valloituksia tehdään ja idässä ja ystävällismielisten kansojen keskuudessa sitten tuolta voidaan niin kuin neuvotellakin näistä näin, mutta että saadaan semmoinen rauhan aika. Ja tästä alkaa sitten tämä, mitä myöhemmin kututtaa Pax Romanaksi, Augustus ei tätä termiä niin käytä tuolta noin vielä, koska niin kuin, mutta että tämä rauha on tärkeä. Tämä on poikkeuksellinen ajanjakso Euroopan historiassa. Vähän riippuen, miten me halutaan tuota se määritellä, niin no semmoinen 170-180 vuotta yhden lyhyen sisällissotapurskauksen verran, tai sitten jos me sallitaan sitä rajakuohuntaa, niin parisataa vuotta, yli 200 vuotta kestää tämä rauha. Ja tähän on Euroopan historiassa ihan poikkeuksellinen aika, että jos meidän näkökulmasta katsottaisiin, niin pitäisi olla niin kuin Eurooppa ilman suuria sotia, niin kuin Napoleonin sodista tähän päivään välillä ei olisi pitänyt olla mitään suurempaa niin tuota konfliktia. No, laajensi tosiaan merkittävästi tuota näitä alueita. Ja Augustus myös pistää sitten sen hallintojärjestelmän aika lailla uusiksi, mutta 40 vuotta mahdollistaa sen, että se on sellaista niin kuin se sammakon keittämisen sanottaa olevan ilman tuota tämmöisiä hirveän dramaattisia muutoksia. Ja nimenomaan laajentamalla ja muuttamalla sitten sitä niin kuin lakiin perustuvaa hallintoa, ottamalla niitä valtaoikeuksia itselle ja niin, muuttamalla lainsäädäntöä ja niin edelleen. No, hän myöskin sitten adoptoi tämän seuraavan hallitsijan. Tämä on yksi näistä roomalaisen hallintojärjestelmän niin kuin erikoisuuksista tuon aikakauden ja myöhempienkin joukossa. Ja tämä on myöskin yksi syy sille, että miksi sitten millä tavalla voidaan niin kuin verhota se enenevässä määrin monarkian kaltainen järjestelmä sitten joksikin muuksi, että ei ole mitään perinnöllistä dynastiaa. No tästähän niin Claudiusten dynastiahan tästä sitten kyllä tosiasiallisesti syntyy ja perinnöllistäkin valtaa tullaan näkemään, mutta että hallitsija, joka on ensimmäinen yhdenvertaisten joukosta, niin hän valitsee sieltä sen pätevän miehen valtakunnan johtoon, ei valtaa ei peri hänen poikansa. No, Roomaa kehitetään valtavasti, mutta myöskin sitten niitä muita alueita ja provinsseja. Eli se valtakunta, yksi niistä epävakauttavista tekijöistä muista oli ollut se, että se hyvin kilpailuhenkinen tasavallan aikainen meininki, ne resurssit keskittyy Rooman kaupunkiin hyvin suurelta osin, vähäisemmässä määrin sitten niihin Italian muihin alueisiin, niin nyt sitä Rooman valtakuntaa kehitetään enemmän, ja kun siellä nyt on se yksi mies vallankahvassa, niin tämä auttaa myöskin suitsimaan niin sitten Rooman näiden paikallishallitsijoiden, kuvernööriä, muiden sitä mielivaltaa, ja kun ei ole enää olemassa mitään semmoista poliittista uraa sinne huipulle, niin myöskään siellä provinsseissa ei sillä tavalla niin kuin koeteta, eikä voidakaan niistää niitä kuiviin, että voi sitten rahoittaa sotaa jossain muualla tai vaalikampanjointia tai rakentaa rakennuksia, joilla niin kuin työllistää porukkaa ja osoittaa mahtiansa. Itse asiassa se, kun Rooman tasavallan lopun aikana nämä merkkihenkilöt, kun he niin kuin pönkittävät sitä asemansa ja muuta, niin keskeinen tehtävä on, tai keskeinen keino on se, että tarjotaan niitä töitä ja huvituksia muille, mutta keisari ottaa nämä tehtävät niin kuin, käsiinsä sitten, tai Augustus ja häntä seuraavat keisarit sitten tällaiset, mitkä ennen ollut nimenomaan niitä tasavallan aikaisten poliittisten pyrkyreiden keinoja. Siihen tilalle tulee keisari, ja sen jälkeen niin kuin, vaikka edelleenkin mahtimiehet sponsoroi rakennuksia, järjestää juhlia ja niin edelleen, niin siinä pitää koko ajan ottaa huomioon se keisarin arvovalta ja auktoriteetti, että sitä ei lähdetä haastamaan. No tosiaan luo sitten tämmöisen pysyvän
pysyväksi tarkoitetut rajajärjestelyt, ja joka on koostuu tästä valloituksista, diplomatiasta ja tämmöistä klienttivaltakuntien hallinnosta. Ja tämä propaganda, jota Rooma on harjoittanut ja Roomassa on harjoitettu jo aikaisemmassakin vaiheessa, niin tämä systematisoituu tämän Augustuksen aikakaudella. Tosin tässä nyt joku voisi todeta, että ehkä se johtuu nimenomaan siitä, että hänellä oli se valtakunnan resurssit käytössä ja pitkä valta-aika, mutta tämä niin kuin näkyy hyvin monella tavalla, miten sitä valtaa lähdetään rakentamaan ja pönkittämään. Tämä Augustuksen henkilöhahmo on siinä mielessä mielenkiintoinen, että hänestä on säilynyt paljon tietoa ja myöskin sellaista, mikä niin kuin edeltää sitä hänen aikakauttansa vallan ytimessä. Tämähän on moneen muinaisuuden hallitsijan, menneisyyden hallitsijan niin kuin ymmärtämisessä sellainen perusongelma, että niin kun he nousee siihen valta-asemaansa, niin he voivat vaikuttaa siihen, että miten se historia mielletään. Miten se Napoleon taas vapaasti suomentaen sanoa, että historia on niin läjää voittajien kirjoittamia valheita, ja niin Winston Churchill sanoi, että historia tulee kohtelemaan minua suopeasti, koska minä aion sen itse kirjoittaa. Mutta Octavianuksesta viiva Augustuksesta on sitten sitä muutakin aineistoa saatavilla, ja tässä on kuvapatsas, joka oletetaan olevan Octavianus ennen kuin hän oli millään tavalla Rooman keisarina. Ja kun sitä valtajärjestelmää ruvetaan rakentamaan, niin tämän Augustuksen ajalla jo otetaan heti käyttöön tämä systeemi, jossa niin kuin niitä Rooman hallitsijan kuvia lähetetään niin kuin joka paikkaan valtakunnan alueen. Alkaa syntymään se systeemi, missä sitten vaaditaan tälle hallitsijalle uskollisuutta, joka nimenomaan henkilöityy. Siis tasavallan Rooma ei missään vaiheessa niin kuin mitään tämmöistä niin kuin henkilökulttia ryhdy rakentamaan. Joissakin tapauksissa niin kuin vieraiden valtojen kanssa asioidessa siellä saattaa niin kuin joku konsuli olla sellaisessa niin kuin asemassa ikään kuin Rooman edustajana, mutta yhdellä miehellä tällaista ei ole. Mutta Augustus aloittaa sen, että hänet niin kuin tuodaan eri tilanteissa esille eri tavalla. Patsas, voittosana nuorekkaana sotapäällikkönä, ja Sirillä on siellä puhelimessakin asiaa, niin voittosana sotapäällikkönä, kenraalina. No, tämä oli vähän sellaista meininkiä, että ihan totta ole kuitenkaan. Octavianus ei nimittäin itse johtanut sotia. Hän oli vähän sotaretkillä mukana, mutta oppi nopeasti se, että hän ei ole se, jonka niin kuin armeijoita kannattaa henkilökohtaisesti komentaa. Tässä oli yksi Octavianuksen näistä isoista onnistumisista. Eli hän pystyi valikoimaan ympärilleen tämmöisiä luotettavia miehiä, suurelta osin nuoruuden ystäviä itse asiassa, joista niin kuin löytyi niitä päteviä tyyppejä johtamaan sotaa, organisoimaan hallintoa ja muuta. Mutta keisarina hän esitti itsensä nimenomaan tällaisena sotapäällikkönä. Julius Caesarhan oli yksi näistä antiikin historian komentajista, jotka itse taisteli miestensä rinnalla välillä, niin kuin Aleksanteri Suuri. Mutta Octavianus ei tällainen ollut, mutta hän esitti itsensä, hänet esitettiin myös sotapäällikkönä, vaikka se konkreettinen sodanjohto ja toiminta oli kyllä ihan muiden käsissä. Toisaalta sitten hänet esitettiin myöskin tasavallan niin kuin virkamiehenä. Tässähän on roomalaisen miehen toogassa virkamiehenä, viranhaltijana, ensimmäisenä yhdenvertaisten joukossa, ei minään kruunupäänä, mikään näistä Rooman läntisen alueen kuvauksista, niin hyvin tietoisesti niin kuin kaikki monarkiaan viittaavakin pidetään niistä pois. Toisaalta sitten sellainen, minkä hän peri tämän asemansa tosiasiallisesti Julius Caesarilta, mutta mistä tulee pysyvä tämmöinen Rooman keisarin tehtävä, on tämä Jupiterin ylipappiin asema, Pontifex Maximus, eli se uskonnollinen korkein valta tietyssä mielessä myöskin keisarille. Tämä Pontifex Maximus, ylimmäinen sillanrakentaja, on myöskin mielenkiintoinen siinä, että tämä oli semmoinen pappisvirka, joka
kytkeytyy sinne itse asiassa tuota vanhaan monarkiaan, Rooman kuningasvaltaan, jossa kuninkaalla oli uskonnollista ja tuota poliittista valtaa. Ja kun kuningas häädetään, niin tämä ylin uskonnollinen valta pitää jotenkin vielä tuota, pitää tuota välit jumalten kanssa, niin tämä ylipapin asema, joka on siellä tuota kuninkaalla ollut, menee siitä tasavallan läpi tämmöinen säädelty tuota noin pappisvirka, yksi harvoista. Roomallahan ei kovin paljon tämmöisiä niin kuin ikään kuin papistoa, tämmöistä pysyvää papistoa ollut, niin sitten palaa sitten tuota tämän niin kuin hallitsijan tuota tärkeiden tehtävien joukkoon. Ja tästä tulee osa sitten tätä niin kuin, niin roomalaisten keisarien ikonografiaa, jossa keisari esitetään tämmöisessä niin kuin uskonnollisessa tehtävissä, jossa hänen myöskin tuota roolissa on pitää huoli siitä, että välit jumaliin ovat tuota noin kunnossa. Mutta Augustus esittää itsensä tämmöisenä niin kuin nimenomaan vanhojen roomalaisten tapojen ja hyveitten ylläpitäjänä ja palauttajana. Mutta myöskin sitten niin toisinaan sitten niin kuin kuvataan myöskin ihan jumalana, eli tämä kun myöhemmin syntyi jo ihan nämä tuota, suoraan nämä niin kuin keisarikultti, niin tämä siirtymä alkaa jo Augustuksen aikaan. Hän eläessään jo häntä puhutellaan nimellä tuota, jumalaisen keisarin tuota, poika, eli antiikin kulttuurissa oli tämä ajatus, että merkittävistä henkilöistä voi tuota nousta niin kuin jumalia, niin se alkaa jo sitten heti tässä startissa, että tuota, tämä Julius Caesar korotetaan niin kuin, tosiasiallisesti jumalten joukkoon, myöskin tämä Juliusten suvun historia, myyttinen historia sieltä, hän katsoivat, että polveutuvat sieltä tuota Venuksesta. No, Rooma alkaa sitten tuota myöskin rakentamaan tämmöistä niin kuin systemaattista niin kuin ideologiaa sille hallinnolle, ja Augustus haluaa, että Roomalle pitää kirjoittaa tämmöinen kunnon historia. Rooman historia on lähinnä kreikkalaisten kirjoittamaa tuossa vaiheessa, ja niin kuin niin ei ole olemassa sellaista niin kuin Rooman kansalliseepposta tai mitään muutakaan vastaavaa. Homeroksen teokset on koko Välimeren piirissä tärkeässä roolissa. Mutta Augustus haluaa korjata tämän homman. Ja toi viimeinen vuosisata ennen ajanlaskun alkua, se on tuossa latinankielisen kirjallisuuden ihan tämmöistä kukoistusaikaa. Julius Caesarinhan yksi näistä merkittävistä jutuista, että hän on nimenomaan tämmöisen latinankielisen kirjallisuuden merkittävä tekijä, ja niin kuin se keisarin kirjoitustapa, millä hän esimerkiksi raportoi tästä Gallian sodasta nämä tekstit, niin ne on todella niin kuin moderneja niin kuin meidän näkökulmasta, jos niitä lukee, mutta se johtuu siitä, että se vaikutus on ollut niin läpitunkeva sitten myöhempinä aikoina tähän kirjallisuuden ja kirjoitustavan tyyliin. Mutta hyvä ystävänsä Mekenas, josta tulee muuten sana mesenaatti, oli tällainen kaveri, joka hyvin avokätisesti tuki taiteilijoita ja runoilijoita, kirjailijoita ja niin edelleen, niin hänen lähipiirissä oli näitä tämän latinalaisen kirjallisuuden ja runouden kultakauden niin edustajia koko joukko, ja tämä Augustus oli ehdottanut sitten runoilija Horatiukselle, joka tunnetaan koko joukosta tekstejä, runoja ja satiireja ja muuta vastaavaa, että niin hänestä tulisi hänen yksityissihteeriä, alkaa sitten tuota kirjoittaa Roomalle tämmöistä kansalliseepposta. Ja hän sanoi ei. Ja tuota, niin kun, mikä taas osoittaa sen, että ei se Augustuksen asema aivan ehdoton ollut, kun tyyppi sitten saattoi todeta hän mieluummin tuota elää Mekenalta saamansa tuota maatilan tuotoilla ja siellä viettää mukavaa elämänsä tuota noin niin ja keskittyy sitten tuota taiteessa ja elämästä nautiskeluun. Mutta löytyi kuitenkin sitten toinen tekijä, joka sitten tuota, joka oli myöskin hyvin merkittävä tapaus, Vergilius, Horatiuksen ystävä ja toinen näistä, voisi sanoa, että melkeinpä runoilijapiirin edustajista, joka saa niin kuin tilaustyönä
niin kuin kirjoittaa Roomalle tuota historiaa. On epäilty, että Augustus olisi halunnut siitä sellaisen niin kuin teoksen, joka kuvaisi sitä hänen niin kuin valtaan nousua ja sitä tasavallan myöhempää historiaa ja niin edelleen, mutta Vergilius ei lähde tällaiseen. Hän kirjoittaa aineisteostaan, joka on siis runon mittainen teos, niin 11 vuotta. Ja lähtee kirjoittamaan sitä, siitä tekemään tämmöistä niin kuin Rooman myyttistä historiaa, mutta myöskin sen imperiumin historiaa. Ja tämä on yksi näistä niin kuin Rooman perustamismyyteistä, jossa sitten Rooman kaupungin ja roomalaisten historia kytketään sinne Troijan sotaan itse asiassa, ja että kun Roomahan vähän niin kuin syntyi monen kulttuurin tai kahden kulttuurin rajalle ja monen kulttuurin vaikutuksessa, ja roomalaiset itsekin tiesivät, että se ei ole mikään niin kuin yhden porukan perustama kaupunki, niin se kytketään sitten tämä Rooman synty näihin idän tapahtumiin. Troijan pakolaiset on tässä sitten keskeisessä roolissa. Mutta siitä tulee tämmöisen uuden yhteiskuntajärjestyksen, tämän Augustuksen hallinnon, niin kuin voisi sanoa, että puolustuspuhe ja oikeutuspuhe, ei sillä, että siellä joka paikassa niin kuin että siinä kerrottaisi, että, niin kuin, että näin niin kuin pitää olla, vaan tavallaan se rakennetaan niin kuin sen historian kautta, että se mitä Augustus sitten niin kuin rakentaa ja hänen aikakaudellaan on, niin se on niin kuin oikein ja jopa väistämätöntäkin. Samalla tästä tulee siis tämmöisen latinankielisen kirjallisuuden ihan mestariteos, jota tähänkin päivään saakka luetaan, ja osa tällaista kirjallisuuskanonia, ja hyvin nopeasti siinä roomalaisessa maailmassa, siitä tulee osa ikään kuin tämmöistä niin kuin sivistyneiden ihmisten niin kuin oppimäärä ja muuta. Kerrallaan niin kuin lyö itsensä niin kuin läpi. Toisaalta sitten siinä myös sitten niin kuin tämä Augustuksen omat sukujuuret kytketään sinne Rooman myyttiseen historiaan. Julius Keisarillähän sitä sinänsä niin kuin häntä ei tarvitse erikseen ylevöittää siinä sitten, vaan että rakennetaan semmoinen niin kuin tuossa vaiheessa 750 vuotta vanhalle tai perinteisesti katsottu vanhalle valtiolle. Tämmöinen myyttinen historia, kytketään se siihen niin kuin Välimeren laajempaan historiaan. Roomalaisillahan oli vähän semmoinen niin kuin hankala, tietyllä tavalla se roomalaiset ihaili kreikkalaista kulttuuria, kreikkalainen kulttuuri vaikutti tosi voimakkaasti roomalaiseen, mutta sitten, että kun roomalaisilla ei ollut niin kuin mitään vastaavaa, mitään Homerosta ja kumppaneita, niin nyt nämä niin kuin latinalaisen kultakauven kirjailijat nostaa sen roomalaisen kirjallisen kulttuurin sinne huippuun, ja sitten Vergiliukselta saadaan sitten se niin kuin teos, joka nostaa roomalaiset ikään kuin sinne huipuun. Tässä on sitten tästä vanhasta käännöksestä, mulla ei valitettavasti aineista itsellä modernina suomenkielisenä käännöksessä ollut, että tämän löysin sitten sieltä netistä sitten tuossa pikaisesti, mutta että niin kuin siellä tässäkin tekstissä tavallaan niin kuin, niin kirjoitetaan sinne historian sisälle se, että niin kuin odotetaan tällaista Augustuksen kaltaista hallitsijaa, joka sitten levittää sen Rooman kunnian ja maineen myöskin, palauttaa sen niin kuin kulta-ajan suuruuden ja sitten levittää sen valtakunnan uusille alueille. No Vergiliuksella sitten tässä vaiheessa nyt tämä perspektiivi on jo vähän kauempana sitten kuin mikä Augustuksella ehkä oli tässä, että levittää Garamantiahan tämä valtans. Garamantia oli niin kuin Egyptin Niililtä länteen ne niin kuin alueet, nämä Saharan alueet, jotka oli näiden nykyisten berberien edeltäjiä. Siellä tämä Garamantian valtakunta on hyvin mielenkiintoinen, mutta siinä mielessä, että tämä niin kuin hyvin lähelle tätä päivää ajateltiin, että ne on vaan näitä niin kuin paimentolaisia ja mitä liene ollut, mutta että 1900-luvun puolesta selvisi, että siellä on ollut Sahara-alueella tämmöinen kaupunkikulttuuri, kaupunkeja ja muuta, mitkä on hyvin kehittyneitä. Sitä on katsottu pitkin nokkaa 2000-luvulla, vasta on todenteella päästy, ruvettu kaivelemaan siellä sitten näitä, että se oli ihan oikea todellinen valtio. Tämä vähän
niin kuin pitkään niin kuin antiikin historian tutkijatkin ja mietittiin, että mikä tämä homma oikein on, että eihän tällaista valtiota ollut olemassa, no on ollut, niin kuin, ja sitten niin kuin Intia ja niin edelleen. No ja lopussa sitten verrataan sitten Herakleeseen, Alkides on siis kreikankielinen nimi, yksi tuolta Herakleelle ja niin kuin tätä näin, niin Augustusta. Eli verrataan sitten antiikin maailman tunnetuimpaan niin ihmissankariin, joka sitten jumalten joukkoon nousee ja niin tähyillään jo sitten sinne suorastaan avaruuteen tämän Rooman vallan kanssa. Mutta tämä on yksi seikka, mikä niin kun sitten osaltaan niin kun vaikuttaa siihen, miten se tämmöinen niin kun imperiumin ideologia ja valta saadaan juurrutettua tämmöisen niin kun kirjallisella teoksella. Siis jos ajattelee niin kun nykyajan historia niin kun vastaava dokumentti, niin kuin voisi sanoa, että Yhdysvaltain perustuslailla on ehkä samankaltaista merkitystä. No toisaalta sitten niin se propaganda ja onnistumisia ja muuta pitää niin kuin massoillekin saada. Tässä on niin kuin, tämähän oli roomalaisille jo ollut vakiintunut tapa, että kolikoilla näytetään sitä niin kuin valtaa. Ja sotapäälliköt jo paljon aikaisemmassakin vaiheessa sitten näitä menestyksiä niin kuin julisti niiden kautta. Toki siellä sitten niin kuin konsulit löivät niitä kolikoita ja tasavallan nimissä, mutta tässä niin kuin esimerkiksi niin näkyy tämä Egyptin valloitus hyvin pian sen jälkeen, niin Egypto kapta, Egypti on valloitettu ja krokotiili siinä sitten länttästyä siihen. Toisaalta sitten, kun siellä tuli näistä, että rajoja vakiinnutettiin, niin yksihän näistä oli se, että Rooma siellä idässä sai näitä sopimuksia aikaiseksi siitä hallinnosta, niin kotia voitiin sitten sanoa, että Armeniakin valloitettiin. Ei sitä valloitettu, mutta siellä saatiin tämmöinen status quo neuvoteltua Parthian kanssa, jossa niin kuin Armenia tunnustettiin tämmöiseksi niin kuin puskurivyöhykkeeksi, jolla niin kuin hallinnossa kyllä Rooman edut piti huomioida, mutta joka ikään kuin kuului tähän Parthian etupiiriasemaan. Mutta Augustus tietysti sitten esitti sen omassa propagandassaan, esitettiin, niin kuin, että kun se Armenian kysymys on ratkaistu, niin Armenia valloitettiin ja siinä sitten nyt täytyy sanoa, että en ole aivan varma, mutta käsittääkseni tässä on Victoria, voitonjumalatar siinä sitten vetää härältä kurkkua poikki. Poikki sitten siinä noin. Ja kun se itä, mainitsin tämän Crassuksen reissu, roomalainen upporikas, joka kärsi raskaan tappion, niin Rooman arvovallalle iso juttu oli se, että nämä legioonien standardit ja kotkat jäi sinne parthialaisten haltuun, niin tämä oli tämmöinen diplomatian voitto. Eufratjoesta idässä sovitaan niin kuin Rooman vaikutuspiiri itärajaa, siihen jää puskurivaltioita länsipuolelle. Parthia sitten tämän rauhansopimuksen yhteydessä palauttaa nämä legioonien kotkat, jonka sitten Roomassa tietysti julistetaan niin kuin voittona. Siinä on parthialainen oikein hyvin kuvattu sitten, parthialaiset oli tunnettu ja Lähi-idässäkin näistä housuistansa, niin kumartumassa siinä ja luovuttaa sitten tämän legionien tunnuksia siinä. No tuskinpa se nyt tällä tavalla on mennyt, koska Parthia suurvaltana kyllä siellä ei ole varmaan edes kauheasti mietitty, että miksi ne kotkat nyt niin roomalaisille tärkeitä oli, mutta ne oli, ja sitten tämä, että ne palautetaan sitten Rooman kaupunki, mutta idässä nimenomaan diplomatialla, ja nämä diplomatian menestykset Armenia Parthia osalta sitten esitettiin niin kuin voittoina, ja tämähän oli taas sitten niihin aiempien sukupolvien tuhoisiin sotiin ja muihin nähden aika iso juttu, että siellä idässä ei ryhdytty sellaisiin sotiin, jotka niin kuin olisi tuoneet sitten laajaa tuhoa. Ja myöskin sitten se rauha sitten, kun se saatiin aikaiseksi, niin sekin niin kuin tuotiin niin kuin kaikkien näkyville. Tässä ylimmäinen komentaja, jumalaisen keisarin poika, konsulina kuudetta kertaa, Rooman kansan vapauden puolustaja. Eli niin kuin tämä, että niin kuin taas tässä, että valta ei ole täysin vakiintunut, mutta että ollaan konsulina,
hallitsija puolustaa Rooman kansan vapautta, ja sitten siinä onkin tuota rauhan symboli sitten toisella puolella. Ja se, että nämä sodan temppelin portit sitten suljetaan, niin tämä oli niin kuin Roomalle hyvin tärkeä niin kuin tapahtuma, joka päätti sitten nämä sotien aikakauden. Mutta tosiaan niin kuin sanoin tuossa nyt, niin ei tämä kolikkohomma ollut mikään Augustuksen keksintö, vaan tämä oli roomalaista traditiota laajemmin. Tässä on tuo vasemmanpuolimmainen on yksi Rooman valtakunnan harvinaisimmista ja ylivoimaisesti kalleimmista kolikoista. Olikohan viimeksi, kun on huuttokaupassa myyty, niin reilu $3 miljoonaa oli hinta. Brutuksen lyöttämiä kolikoita, missä on tämä Brutuksen nimi ja sitten Brutus Imperator, komentaja Brutus ja sitten tämän varsinaisen rahanlyöttäjän nimitys Eight Mar, eli maaliskuun idus, kaksi sikaaria, nämä Julius Caesarin salamurhaajien symbolina, ja sitten tuollainen hattu nyt tämän nimeä muista, mutta se on siis tämmöinen, mitä perinteisesti käytti vapautetut orjat. Eli tässä tasavaltalaisessa propagandassa myös Rooman sisällissodan aika ihan sama homma, ne rahat oli tällaisia. Ja sitten tuossa toisena sitten taas niin kuin myöskin Brutuksen lyömä kolikko toisella puolella näkyy roomalainen ylimys ja liktorit, jotka oli näitä roomalaisen oikeusvallan niin kuin symboleja, eli näillä konsulilla oli oikeus rankaisuvaltaan, ja sitten nämä liktorit oli niin kuin henkivartijoita, mutta myöskin tuomiovallan käyttäjiä, niin tämmöinen viittaus sen tasavaltaisen ja libertas, niin vapauden ja niin kuin vapauden jumalatar siinä sitten, ja libertas nyt vielä tämmöisenä niin kuin sieltä tämmöisen poliittisen vapauden, eli se, tämä oli osa roomalaista niin kuin toimintaa. Mutta mikä tuossa alussa oli, niin tämä rauhan alttari, sitten tämän Augustuksen rauhan alttari rakennettiin Roomaan, joka sitten onnenkantamoisella hautauduttua Tiberjoen tulvien ja niin myötä mudalle sitten löytyi renessanssiaikana ensimmäiset palat ja siitä sitten, joka oli myöskin tämmöinen niin kuin monumentti siellä Rooman kaupungissa, jossa tämä Augustus ja keisarillinen perhe tuotiin niin kuin esimerkkeinä siihen. Augustus oli myös erikoinen hallitsija ja tätä traditiota myöhemmät jatkoi, että hän toi sen oman perheensä siihen, niin kuin, että niin kuin hänen vaimollaan oli näkyvä rooli propagandassa, hänen lapsilla oli näkyvä rooli propagandassa, kun hänen tyttärensä rikkoi lakeja ja Augustus rankaisi häntä ja karkotti hänet Rooman kaupungista ja niin edelleen. Eli keisariperhe niin kuin nostettiin tämmöisen konservatiivisen moraalin ja yhteiskuntajärjestyksen niin kuin esimerkkitapauksiksi ja tuotiin niin kuin näkyville. Ja tämähän oli ihan käsittämätöntä antiikin maailman kulttuurissa, tuon perhe, vaimo ja lapset niin kuin näkyville. Mutta Augustuksen rauha-alttarissa on kuvattuna, niin kuin se koko perheen lähipiiri on kuvattuna siinä sitten sukulaisia ja Augustuksen ystäviä. Tämä tietysti taas sitten, että kun hän halusi esiintyä ensimmäisenä yhdenvertaisten joukosta, niin siihen kuvioon tämä tietysti sopii, mutta että tämä oli niin kuin uudenlaista. Että se on se keisariperhe tuo niin kuin julkisuutta ja niin. Mutta sitten loppuun vielä todettava, että tämä oli sitten tämä roomalainen tarina. Egyptissä Augustus oli faarao, joka toimi tämän faaraon tehtävissä näissä niin kuin julkisessa taiteessa. Augustus ei tiettävästi missään vaiheessa minkä egyptiläisten kulttien niin kuin toimintaan niin kuin osallistunut, mutta siellä hänet esitettiin faaraona, ja joka ylläpiti aivan kuten egyptiläisen faaraan kuuluukin tätä suhdetta jumaliin. Ja idässä sitten tuossa on hellenistinen reliefi, josta yksityiskohta nappastuna diadeemin kanssa, siis hallitsijan kuninkaallisen kruunua vastaavan päähineen kanssa siinä. Ja kreikkalaisessa maailmassa, heti kreikankielisessä maailmassa, kun mennään sitä latinalaisen maailman liepeiltä pois, niin nimitys on Basileos, kuningas. Ei siellä niin kuin, ei ne idän kreikkalaiset niitä ei tämä tasavaltalainen niin kuin,
marinointi harhauttanut. Nämä Rooman keisarit olivat kreikkalaisille kuninkaita niin kuin sellaisissa yhteyksissä, jossa kyse ei ole tuota virallisista asiakirjoista. Eli kun joku virallinen roomalainen dokumentti tai muu on kreikaksi kirjoitettu, niin siellä niissä, jossa oli niin kuin keskusvallan pystyttämä, niin sitä Basileosta ei tuossa vaiheessa eikä vielä pitkään aikaan käytetty, mutta kun esimerkiksi sieltä nykyisen Turkin alueelta, mitä paljon sellaista kaupunkia on, tämän Augustuksen kunniaksi tämmöinen temppeli niin kuin vihitty ja sen tämmöinen niin kuin vihki, tai niin kuin, sen temppelin vihkimiseen liittyvä tekstinpätkä on säilynyt, niin hän on heti jo niin kuin suurin piirtein silloin, kun hän on Roomassa Augustus, niin Basileos jo siellä sitten. Mutta kiitoksia. Minulla on näköjään aivan mahdotonta pysyä aikataulussa. Toki tässä oli alussa pitää teknistä ongelmaa, niin olisiko tuota kysymyksiä nyt sitten tuota herännyt? Kysymyksiä tuota noin. Niin. Eipä siinä sitten tuota. Kiitoksia mielenkiinnosta ja nähdään.